Siis mä oon surkea, bro. Mitä tarkoitat? Sano se uudestaan. En ymmärtänyt. Taistelen puolustaakseni Jumalan tietä. Joten jokaisen todellisen Jumalan lapsen pitäisi antaa Jeshuan Jumalan olla Jumala astiassaan. Se on Raamatun sanoma, kyllä. Kukaan ei kuitenkaan tee niin. Siis se on nähty läpi elämäni. Ei ole mitään inhimillisesti mahdollista tapaa, jolla voisin vapauttaa Jumalan, eikö niin, ja parantaa kymmeniä miljoonia ihmisiä, mutta teen sen. Kyllä. Toisin sanoen, se tapahtuu, bro, koska se on kiistaton netissä. Mutta se ei ole minä, se on Jumala, kyllä. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Kyllä. Siinä se, kyllä. Nyt ymmärrän. Siinä se. Joten me kaikki elämme uhreja. Annamme Jumalan olla Jumala. Siis sun palvelutyö on tämä, bro. Kyllä, tämä, mitä teet. Kuten tämä on mitä Jumala on käskenyt sinua hoitamaan. Huolehtia kaikista näistä ihmisistä, jotka hän haluaa vastauksen. Näyttää rakkauden ilmaisun fyysisesti astiasi kautta, ja siinä kaikki. Sitä sinua tullaan vastuulla, koira, kun kuolet tästä lihasta. Koira, Jumala katsoo sinua, ja sinä tulet olemaan. Katso häntä ja tunne hänet itse, ja sinä kohtaat hänet pelottomasti ja rohkeasti. Raamattu sanoo, hei, koska palvelit kaikkia täällä, hei, etkä välittänyt, vaikka he toivottavasti, hei, ei. Sinun täytyy tietää niin, kyllä, ja vaikka he eivät välittäisi kuulla sinua, et vain anna heidän murtua. Ei, olet hyvä itsesi kanssa. Aamen. Hei siellä, kiitos Jumalalle, että Jumala on tehnyt niin, että olemme vastuussa vain omistamme, kun et ole vastuussa kenestäkään.